No niin, se olisi kisaviikko. Maanantai. Pitäisi ruveta tuossa pakkailemaan vähän vanhat renkaat auton kyytille ja lähteä käymään tuossa yhden kaverin tykönä vaihtahan ne. Auto on nyt tullut vähän päivityksiä. Käytiin viime viikon torstaina vähän säätää ja testaile tuota autoa. Ja nyt tuntuu hyvälle tuo keula. Tai no, en vielä ihan täydellinen, mutta paljon parempi mitä se on ikään ollut. Ainakin niin kuin tuolle niin kuin saekelilläkin niin jo. Se tuli tosiaan nyt Weisswapin uusi versio tuonne keulaan ja nyt samalla huomattiin sitten, että meillä on ohjaustehosti ollut koko ajan kytkettynä väärin. Se ei ole toiminut suurin piirtein 80% teholla. Nyt vielä se muokataan tässä ja sitten univaaleista loppu keulasta kasterisäätö. Ei saa enää kasteria säädettyä. Niin vaihdetaan, mulla on tuossa toiset unipoolit ja vaihdetaan ne sinne. Muutenhan tuossa ei oikeastaan ole. Tuo tehostin saada. Sitten no unipoolit. Ei siinä oikeastaan muuta. Auto on pestynä ja valmiina muuta kuin nostella sitten kärryä sen jälkeen kun saa nuo hommat tehtyä. Ja nythän tosiaan vaihtuu nuo etuvanteet. Jako vaihtui 5 kertaa 120. Se on nyt vähän yhtenäisemmän näköinen kapistus. Tuli kyllä hyvän näköinen. Kamperia joutuu vielä pitää aika raakasti, mutta nyt se on kuitenkin se on suurin piirtein kulkukulmassa noin 0 ohjaavara taas. Ja. Nyt saa Ackermania säädettyä, niin se tuntuu, että nyt se ohjaus toimii, pystyy ja pienessä kulmassa, isossa kulmassa vielä ihan vähän jarruttaa, mutta siitä ei varmaan kokonaan eroon päästä ollenkaan. Takapäähän lätkästiin nyt vielä 15 milliä spaceria lisää. Saadaan vähän raijeleveyttä mätsäähän etupään kanssa paremmin. Ei siinä varmaan muuten ole nyt juurikaan mitään tehty. Ajettu ei ole juuri tai niinku muuta nyt viime kisan jälkeen kuin muuta kuin tuo reeni tuossa, tai säätöreeni, mitä käytiin vähän säätää. Ja nyt Pesämäelle olisi tarkoitus mennä. Tarkoitus olisi mennä Pesämäelle jo torstaina. Lähdetään aamusta. Pitäisi pystyä ajamaan siellä. Ja saisi vielä kuivalla testata tuota keulaa. Kokeillaan ehkä vielä, jos se tuntuu, että tekee mieli kokeilla vielä jotain säätöhommia, niin käytetään vielä sitä kasteria, pyöräytetään vähän reilummin sinne. Muuta sinne ei varmaan oikeastaan olekaan. Käytetään kasteria vähän lisää ja pyöräytetään harjoitus samahan mikä se nyt on tuolla keulassa ja kokeillaan jos se vielä vähän paranisi tuo ohjaus. Mutta se nyt näkee vielä, että mitä tuo ohjaustehosti muuttaa tuota. Saahan pyöriä se täydellä teholla. Kokkolasta vähän etanolia matkaa ja sitten kohti Pesämäkeä. Tuulee kyllä aivan piruusti. Ja Matti mukana, ekaa kertaa. Jee! Liikkuvaa kuvaa. Lähdetään käymään kaupassa. Mä en sitä varmaan oo, että onko se syntyjän kalalta, mutta nuoruudessa ainakin asuu kalalta. Joo. Hovikuljettaja. Heloust. Huomenta. Nyt olisi perjantai, lajittelupäivä aamu ja pojat siinä laittaa autoa valmiiksi. Vielä viimeiset tankkailut ja auto on katsastettu ja nyt mennään seuraavaksi kuljettajakokoukseen. Eilen käytiin ajaa 2 paria reeniä. Tultiin jo torstaina silloin. Oltiin 4 aikaan Pesämäellä, niin käytiin testaamassa. En ollut ikään ennen ajanut tuolla radalla, niin käytiin vähän testailemassa tuossa ja auto tuntui hyvälle, uusi Weisswap tuntui hyvälle. Nyt vaan sai sinne boksit, niin pystyy ruveta tähtäilemään niihin. Aika hyvin se oletettavasti meni sillä halutulla linjalla jo eilen, mutta ei voi ihan 100 varmaksi sanoa. Nyt ajellaan vähän reeniä. Me ollaan viimeisessä reeniryhmässä, se oli mun muistaakseni vasta 10 jälkeen, 11 joskus siinä. Joskus ollut 10-20 vasta meillä reenit ekaat. Sitten 2 treenit ja kohti lajitteluita.
Oot lähtenyt? Huomenta pojat. Päivää. Mitä me tehdään täällä? Laitetaan sulle oikeita rengaspaineita. Oikeita rengaspaineita. Joo, ja laitetaan pikku jälki tohon kumekseen, kun tuli niin kosteata tummelia tonne väliin. Katsotaan, pysyykö ne paikallaan. Yes. Sitten me ei tiedä, että montako kierrosta se pyörii, jos se pyörii. No. Älä jätä samaa kohtaa. Ei. Sutaset pikkasen enemmän, kun tuntuu siltä, että... Niin jo. Aika tarkasti laitettu. Millä me ajetaan? 1.6. Yhdellä kuulla. Ei ollut vielä ammattimies, kun on jäänyt 0,5 päälle. Niin jo. Ensi kerralla tähtää 005 paremmin, niin vielä siihen lisää, niin sitten Niin. ei tarvitse tehdä mitään ylimääräistä. Jep. Give it away now. Hello. No? Mitä sä alat tietää? Mitä kuljettajakokouksessa sanottiin? Kuljettajakokouksessa sanottiin samat asiat, mitä oli tuossa infossa. Ei mitään uutta. Pidetään tasainen kulma ja täytetään boksit päästä päähän. Ulkoreunaa myöten. Sitten saa 100 pistettä. Mä juoksen nopea pissalle. Sä et juokse. Siinä on muutama kaapeli, mutta näin meni. Se on niin pikkuranskaan, että se tykkää. Älä kuvaa tätä, kun mä kohta rähämällä. Just siksi mä kuvaan.
piste. Pelästyy. Säikytteleksä sä Jimiä? Mulkku. No niin kun mä päästän, niin laske 6 sekuntia lyö kiinni. Meni 7. Ai. Ei vielä. 2 paaria. No niin epäselvä tohon jo. Vittu kun se meni nyt kuvaamaan sitä mun maksalaatikkoa. Ja hyvä kun siinä oli vielä tuo -30 tarro päällä. Totta kai, ettei tuu hävikkiin. Nyt kaikki tietää. Kaikki nyt sampaistuu tulee pois. Niin. Siis tämähän ei liity nuukuuteen millään tavalla. Tää liittyy nimenomaan vaan siihen, ettei tuu hävikkiin. Nimenomaan. Mutta säästö alkaa S:llä. Niin olla minä. Niin ollaan sampaa. Nimenomaan. Just. Aivan. Ja oma nime. Mä en tiedä, kun säästösamppanen paremmin. Nyt. No. Joko syödään? Syödään vaan. Yes. Ja 30-vuotias mies kyseessä. Moottorina toimii Toyotan 2JZ ja tämän kyseisen auton olen nähnyt myös jopa
Mika Keskikorven tallissa tuossa noin vuosi sitten ja sieltä on sitten omistajuus siirtynyt tänne Nikuselle ja sieltä ykkös-kakkosklipit käydään hakemassa. Kolmonen löytyy. Ajolinja näyttää minun silmäni tällä hetkellä oikein hyvälle. Nelosklipillä venytetään aika pitkälle, mutta kyllä sieltä saadaan se vitonen kuitenkin haettua. Se sitten mahdollistaa sen, että päästään ihan ulkolaitaan sinne vitos-kutosklippialueelle. Saadaan molemmat klipit sieltä noukittua. Sitten vaan 7-klippi siinä vasemman jalan jarrulla jonkun verran passailla, että saadaan se ajolinja kohdilleen. 7-klippi löytyy, kuten myös 8-klippi. Ja nyt kun vielä se 9-klippi löydetään sieltä, niin kyllähän tästä hyvät pisteet Nikuselle saadaan varmasti aikaa. Joo, tämä on ratana justiin. Koko kausi. Koska ei ollut jouduttu vielä pakkaamaan. Eikä jouduta vieläkään. Ai sekö on niinkö pettymys? Oo. Se on tällainen ensimmäisen täyden kauden pettymys. Ei koskaan saada ekana päivänä pakata ottaa kaljaa ja tästä. Vakaa käsi. No ihan vähän. Kannattaa kuunnella Rammsteinia ennen ekaa lajitteluvetua. Mitä oli? 89 pistettä. Tosi hyvä. Treenit oli vähän niin ja näin. Entry ei oikein tahtonut osua. Tai silloin kun se osuu, niin sitten, mutta tuo loppurata nyt menee ihan ok. Seuraava veto on vähän kovempaa ilman vasurijarrua, niin katsotaan tulisiko tätä plus 90 first time ever. Oli siistiä. Vähän otin siinä vasta ne lähtökiihdytyksessä päätin, että mä otan se flikiin siihen. Mä ekaan menisin, että mä tuun pelkällä käsijarrulla, mutta mä sitten otin kuitenkin siihen pikku flikiin ja kannatti näköjään. Se oli yksi niistä, mitä se oli, onnistumisprosentti oli vissiin 40 tälle päivään ollut tuohon entryyn. Tyytyväinen. Seuraava voi jää vaan fiilistellä. Ajetaan vähän kovempaa. 7-8 klipin välissä puolella. Näin teemme. Onko Jimi kommentteja? Eikö se mennyt ihan hyvin? Ihan ok. Ollaan tyytyväisiä. Joo. Ehkä vähän enemmänkin kuin tyytyväisiä. Onko jotain muutoksia seuraavaa? Apua. Nyt on tullut oikein lammokas kiville. Naamari. Nyt kun olisi tullut sisään, niin olisi voinut sanoa, että tuli kivestä päähän. Joo. Olisi ollut kypärä kuitenkin päältä. Se tuli vaalilla, joo. Vaarallinen laji. Valtajakalutta saapui ihmeen kaupalla suoritettua rataa vielä loppuun asti. Käsiksi aika hyvin ja tuo niin näytti jo, että sillä saatetaan huomiseen asti päästä, mutta viimeinen mutka sitten oli ja yllätti. Mutta hyvä atakki oli päällä ja Onko hyvää? Oli tosi suuri On todella hyvä. tulos. Mummo kyllä laski hyvän sekoituksen. Oli todellakin tulossa. Oli aina hyvä näköistä vetämistä aina tänne 8-klippin alkuun asti. Mutta se hyvä kauppa. Loppuu kyllä kokonaan. Loppuuko sieltä renkaasta pitoa vai oliko mahdollisesti siis sen verran kumia tuolla aivan radan ulkolaidassa, että ei sitten enää takapyörä pitänyt. Ja siinä vaiheessa kun oikea takarengas haukkaa sinne hiekkaan, niin se pippaa sitten keulankin tuonne hietikolle. Ja nyt menee 29. Siellä on pedattu ekalla kiekalla jo hyvät asetelmat huomista päivää ajatellen. Ja nyt lähdetään sitten vaan hakemaan pisteistä parannusta. Katsotaan saadaanko ihan sinne kärkikahinoihin lajitteluissa myös Nikunen mukaan. Sieltä lähdetään tulemaan ykkösklippiä kohti. Käsijarrulla haetaan vähän siihen ykkösklippiä. Se saadaan haettua. Kakkonen saadaan haettua. Kolmonen löytyy myös. Nelonenkin saadaan siitä ihan rajalta haettua. Sen jälkeen lähdetään hakemaan vitonen sieltä radan oikeasta laidasta. Nyt on hyvä leveä linja.
Mikusella siellä putosklippi löytyy. Sen jälkeen radan toiseen laitaan kohti 7-klippiä. Isolla kulmalla antaa renkaan pyöriä reilusti. Saa täytettyä 7-klippin, kuten myös 8-klippi löytyy. Ja sieltä kun vielä saadaan 9-klippi haettua, niin ollaan todella lähellä sitä, että saako vielä parannettua jopa ensimmäisen kierroksen pisteistä. Good evening, ladies and gentlemen and playboys. Joo, tässä haluat nyt tietää. Sun pitää kysyä, mä en osaa kertoa, jos sen kysyy. Miten sun mielestä tää päivä meni? Päivä oli ihan jees, treenit vähän niin ja näin. Eka lajitteluveto. Hyvä, todella hyvä. Toka lajitteluveto ei niin hyvä. Ajettiin vanhalla pyörällä ja se oli liukas. Todella liukas. Ja. Siellä lähti kompressor päälle. Niin, mitäköhän sitten vielä? Niin, ensimmäinen top 10 lajittelu sieltä. Justiin tasan 10, siitä on hyvä jatkaa. Nyt on joka ikinen lajittelu tähän mennessä parannettu. Harjavalta 27. Kymi 22. Ei. Oulutsone 22. Kymi 12, nyt 10. Kyllä. Very good, very nice, yes. Kyllä. Siellä meni mun huomisen vastustaja Arttu Kemppainen. Ei yhtään helpompaa voinut tulla 10-sijoituksen kunniaksi. No, kaikki pitää voittaa, jos haluaa voittaa. Kunhan nyt huomiselle nyt eka ajetaan top 16. Sitten kun on top 16 esittelyt ja systeemit niin käyty läpi, niin sitten ajetaan top 4 vähintään ja pytty kotiin. Yritys hyvä 10, toteutus näemme sen huomenna. Ei, mutta nyt on kuitenkin ensimmäistä kertaa ikinä treenattu simulla pari ajoa tällä radalla. Olen odottavaisin mielin. Toki simulaattorissa sujuu tuo Lead-ajaminenkin vähän paremmin, mutta jospa se olisi nyt silleen, että liidi tai niin kuin toi lajittelu ei sujunut niin hyvin simuusa ja sitten simuusa ei oikein chase onnistunut, niin jos se nyt olisikin niin päin, että olisikin käänteinen psykologia juttu. Jees. Nyt mä alan syömään, tai siis me grillaamme täällä iltapalaa. Ristikkoperunoita, lihapullia, makkaraa. Niin. Ravitseva ja raitis tämmöinen terveellinen SM-tason urheilijan iltapala. Ja käy. And action. Mitä sä haluaisit tietää? Mitä se tämän aamun kuljettajakokouksessa sanottiin? Kyllä, nyt on lauantai-aamu ja tänään on pääpäivä. Käytiin kuljettajakokouksessa Rautajimmyn kanssa ja ei ne sanonut mitään ihmeellistä. Lead paino 6/4 ja jakaa 100 pistettä lajitteluvetoon, niin menee hyvin. Seuratkaa. Ei tarvitse ajaa ihan oveensa kiinni, mutta Niin. Matkia sitä ei ajaa eli, mutta pakko ajaa semi lähellä, koska muuten tulee eksyä savuun. Niin, ei mitään ihmeellistä. Mitä vastaan saa? Arttu Kemppainen. Heti siinä on niinku tämän päivän ladderi on kyllä haastava. Alusta loppuun saakka. Ei tule helppoja vastuksia. Toki en tiedä, onko täällä helppoja vastuksia olemassakaan. Mutta semmoista. Samppa tykkäsi näistä ASMR-äänistä. Samppa rakasti näitä. Se eilen sanoi niin nätistikin, kun sä kuuntelit niitä, että laita lisää. Mitä se Tiuku näyttää, kun saadaan lähteä kotiin? Tuli viesti. Ai tuli viesti? Ei ollut vielä nyt kutsu, että saadaan lähteä kotiin? Ei vielä. No ei vielä. Selvä. Otatko kahvia? Annako mulle kahvia?
Joo. Kiitos. Kaiatko mulle? Ja mäkin voisin ottaa. Se on se kuppi siinä vasemmalla käelläsi. Jimi on kaatamassa. Se kyllä kuulee, kun se hautaa tuonne pannulle. Niin. Hei. Sampa kävi piilottamassa. Onko meillä vähän... Tää katossa. Ei, siis silmiä ja Hei, onneksi kävi lypsämässä. Vähän pussikassi Vähän. turvottaa. Oi jestas. Sullahan on semmosia kumilärtsyjä, Ei oo mukana. niitä ilmatoja. Eikö sulla fileitä mukana Se yhtään? olisi muuten hyvä haastattelun pistää semmoset. Aamulla sängystä fileet naamalla siinä. Sillä, joo, tänään meillä on top 16 kuljettaja haastattelu, niin täytyy olla ilman silmäpusseja. Sitä mä odotan sitten ensi kisasta. No mutta eilen ei ollut haastatteluja, niin nythän se olisi hyvä sitten. Ensi kisasta. Niin. Sulla ei nyt ahvenfileet ole mukana. Niin. Se on. Voi juu. Syökää vaan mä maksanut nämä. En mä halua. Ei tee mieli. Mitä sä oot meille kokannut? Parhaita Pringlesejä mitä löytyy. Jep. Miksei mulla Pringles sponssina? Mä olisin vaan syönyt noita eväksi koko ajan. Koko tiimi söisi vaan pitäis pelkkiä ajaa välillä. Pringleseja. Ja vittu sen takia sä kuolit tämän kauan aikaa. Eikö sä seurannut mun ruokailutottumuksia? Luulisit, että mä Pringleseihin kuolen? Ei enää kyllä kauhean kummosia oo. Hyviä ne on. Mä lähden menee sitten. Heippa! Takaisin studioon. Päiväunille. Oliko pakko opettaa tuo ominaisuus vaimolle? Ja mä nyt siinä kesken se Nyt meillä on kontsaa sitten tämän videon jälkeen, niin, tai niin kuin nyt kun mä rupean editoimaan, niin täällä on koko lauantai Toni kuvaa omaa naamaa. Se menee kuvaa niin kuin tuolla kameralla sitä jotain suoritustakin, niin se kuvaa vaan omaa naamaa. Oho. Niin, tai mietit sen suorituksen jälkeen mä heti käännän kameraa vaan. No se ei haittaa, mutta se, että kun koko suorituksen jälkeen, eikä kuvaa suorituksen omaa naamaa ja sitten kun suorituksen jälkeen kun ajaa varikolle, niin No toisaalta se jännä naamakin, niin kuin tiedät, toisaalta se olisi kyllä semmonen, kun tehdään niitä reaktiovideoita, kato kun ne laittaa auton koettaulle kamera lähtee kiinni, niin tonni on. Totta. Se näyttäisi varmasti tolla. Mille? Se on vaan. Nyt. No niin, käytiin vähän kahtelee reeniä, miten muut ajaa ja nyt lähdetään laittamaan kimpsut ja kampsut päälle ja lähdetään kokeilemaan, että millä se pari ajo tuntuu. Sittenpä sen näkee kohti ensimmäisiä reenejä. Spotteri valmiina. Spotteri valmiina. Aina valmiina. Se on niin vähän niin kuin se kiuas, aina valmis. Aina kuuma. Auto on luvalla. Kukaan ei muuten vaan vaihtanut niitä vetoniveliä. Ja elämä lopetti just hymyillä. No kai se joku tarkisti, että niihin ei tullut ihan hulluna väliä. Se vaan, ei se liukkalla renkaalla se ei tärryyttänyt, mutta tuolla nyt kun me otettiin vielä pitua lisää, niin se voi olla, että se tekee, se on niinku ajaa sitä erinäviivalla. No sitten on hetken päästä, kun tässä säpinää varikolla. Niin on, joo. On tuossa taukojen välissä aikaa sitten vaihtaa. Oo. Eikä se tarvii vaihtaa, kun se sisäänpäin. No, katsotaan. Vaihtamassa. Mä saan vetoniveltä vaihtamassa. Miten Sampan päivä on lähtenyt käyntiin? Vallan mainiosti. Vallan mainiosti. Mikäs tässä? Mikäpä tässä? Otetaan vähän liikailmoja pois. Niin. Nätti kesäpäivä tulee taas. Kuskikin lupas voittaa. Niinkö? Joo, lupas. Hyvä kuljettaja. Oo. Se on. On muuten hyvä hattu. Vähän se on ehtinyt kulua. Kovalla käytöllä ollut. No ei. Kyllä. Se on.
käytiin kattoon noin Jerryn ekat treenit ja nyt kävellään Jimin ja Matin kanssa kyselemään vähän fiiliksiä, että miten kuskin mielestä treenit sujui. No niin, eka reeni on ajettu. Ihan ok. Lähemmäksi pitää päästä. Auto toimii. Kuski niin ja näin. Liidit ei ollut mitään maailman parhaimpia. Eka liidi ihan ok. Tokalla tuli pikkuvirhe. Seissit on siinä, pitää ottaa nyt tokaansa treenissä ja yrittää sitä entryä, että ennemmin vaikka silleen, että hyökkää liian lähelle ja menee sen takia vituiksi, mutta katsotaan. Lähdetään toiseen reeniin. Näköjään muut kaikki autot lähtee jo tuonne, niin mennäänpä jonottelemaan. No niin, sitten lähdettiin Matin kanssa kattelee Jerryn toisia treenejä. Otetaanko tää yksin? Joo. Tästä täällä homma. Vaihdetaan eturenkaat puolelta toiselle. 2 vuotta jo vittu poikki. No ei muuta kuin renkaat vaihto. Renkaat vaihto, ei sillä voi ajaa. Selvä. Se on ihan vittu, ei sillä. No niin kumimasa. Mennäänpäs vaihtamaan. Noin vai. Eturengas ajettiin loppuun. Onneksi meillä on vielä tässä aikaa pyöräyttää uuspaikoille. Onneksi otettiin vararengas mukaan. Kuluu silloin vanhalla keula-asetuksella nuo eturenkaat niin loppuun tuolta sisäreunasta. Että nyt se täällä kun tulee pakostikin, tai varsinkin eilen tuli aika paljon sitä vasurijarruhiisailua. Tulee sitä vieläkin, mutta se lukottaa tuo etupää vielä niin herkästi. Ja varmaan tämä satulla vielä herkemmin. Tää on hyvä. Joo. Noin vai. Uusi rengas paikoilla. Nyt on pintaa. 3 kohtaa, kun sinne paistoi kankaat jo vanhasta, niin nyt pelittää. Ei muuta kuin valoja kohti vihreää ja päästetään kuljettajat liikenteeseen ottamaan mittaa toisistansa. Ja näin sieltä tulee Nikunen käy ottamassa siitä ykköstyyppiä. Se on siinä ovella tullaan aina maaliviivalle asti, mutta juuri ennen maaliviivaa Kemppaisella karkaa ajo liidiin.
Nikunen Chase. Kemppaisen auto savuttaa jo todella paljon. Näinköhän kestää sitten tämän vedon vielä maaliin asti. Siellä kyllä tulee Papovittista erittäin paljon valkoista. Päälle, kun työntää niin paljon vettä koneen huonosti tunnilla ja varmasti aiheuttaa myös ongelmia sitten Nikuselle siellä vettä lentää siellä ilmassa kaaressa. Mutta kyllä pitää Kemppainen hyvän linjan ja antaa mennä vaan silläkin uhalla, että moottori menee rikki ja Nikunen seuraa sen mitä pystyy, mutta kyllä varmasti tästä parista jatkoon menee. Ensimmäinen ääni menee Jerry Nikus. Odotellaan vielä toisia ääniä. Yksi tuomari sanoo one more time, toinen tuomari sanoo one more time, joten tästä parista One more time. one more time. Elikkä laitetaanpa pojat uudestaan ajamaan, mutta kyllähän se Kemppaisen tilanne Jees. Top 3-2 vähän tuurillakin selätetty. Huono liidi, huono chase. Mutta Arttu Kemppaisella hajosi auto, niin vähän tuurin kantamoisinenkin siinä tuli. Tai siis sitähän tuli one more time. Toki jos sillä auto toiminut alusta lähtien, niin sitten tilanne olisi ollut toinen, mutta se on jossittelua. No, nyt sitten top 16 paraatiin ja sitten pitäisi ruveta suunnittelemaan top 16 ajua. Jees, eipä siinä. 80-luvun ja 90-luvun taitteen autoilla, kun siellä on Volvo vastaan BMW. Näin sieltä löytyy ykkösklippillä. Todella kapeaksi ajolinja, kun taas vastaavasti menee leveää linjaa. Käy hakemassa vitosklipin. Tulee sitä kutosklipin, jopa vähän turhan leveältäkin. Sen jälkeen laitetaan 7 klippiä. Ja nyt on Nikusen paikka siihen viimeiseen hyökkäykseen tehdä tänne 8 klipille, kun Oinonen käy 8 klipin noukkimassa, kuten myös käy 9 klipin noukkimassa, mutta ei meinaa pysyä Nikunen oikein vauhdissa mukaan. Ei kyllä siinä keltaista valoa tuttuun tapaan ja vielä se vihreä valo ja silloin Nikunen painasee. Kaasupohjaan lähtee vetämään, Oinonen lähtee kyllä heti hyökkäämään siihen perään, että ei voi jää yhtään liikaa. Kutosklippiä kohti aivan rajan kulmalaitaa. Sieltä löytyy kutosklippi. Sen jälkeen mennään sinne vasemman laitaan 7 klipille. Nikunen saa senkin siinä kaattua ja vielä haetaan sieltä se viimeinen kurvi. Klippi numero 8. Siellä ollaan alueella ihan hyviä. Oinonen kyllä seuraa lähellä. On todella lähellä Volvo siinä PFV-ovea. Vähän meillä pätkii itsellämme kuva. Katsotaan onko tuomaristo päässyt siellä päätökseen. Kyllä. Tästä välistä menee jatkoon. Ville Oinonen. No niin, kisat tois ajettu. Top 16 Oinoselle. Oulu toisti itseään. Jäätiin kakkoseksi. Aivan tyytyväinen. Seissit kaipaa reeniä. Toki nyt oli se, että mä jäin lähtökiihytyksissä jo niin paljon, että kakkosen kun tuuppas pesäähän, niin sitten vaan Oinonen hävisi sinne kauas ja jäätiin heti siinä. Mutta ei voi minkään. Pitojakaan ei olisi oikeastaan enää ainakaan rengaspainilla hakea nyt. Loppu aivan pinta jo viimeiseen kurviin nyt tuossa liidiveossa. Ja ei voi minkään. Se on semmoista. Nyt ruvetaan pakkailemaan ja lähdetään ajelemaan kotia kohti. Ja katsotaan vielä, että pysähytäänkö Härmässä Power Truckissa vielä vai ajetaanko suoraan kotiin. Menee kyllä niin myöhään, että voi olla, että ajetaan suoraan kotiin. Menee muuten niin myöhään. Pitkä päivä. Jees. Renkaat kyytiin. Kumihylly on melkein tyhjä. On. Vähän nää renkaat meinaa loppua. Kesken. Se oli pitkä rata.
Oliks meillä Matti kivaa? No olihan meillä. Erittäin hyvä viikonloppu takana. Kyllä. Tiimi toimii. Kyllä, toimii. Hyvä. Kuskikin toimii. Hyvä. Ja autokin toimii. Pääasia. Kaikki toimii. Mites tuo kipattiin tuolta vitun? Niskanapista. Ai niin vittu ovi pois. Ups, pääsee kuski ulos. Olisiko meillä vielä kahvia? Se vähän ainakin äsken oli. Sä voisit vetää sellaisen jonkun iloisen tanssin. Kyllä se näin on, ja jos vaan tulla tilanne tiputtamaan autonvaihto ihan suoraan sinne pintaan. Semmoinen on. Vain. Käytiin vähän syömässä Idea Park Seinäjoella ja pari mekaanikkoa oli Matti ja Jimi, tai no olisiko se niinku mekaanikko plus spotteri virallinen. Ja nyt lähdetään ajelemaan kohti Kalajokea. Väristä. Ai että. V8 tuli. Ei rupia väsyttää, kun kuuntelee ikkuna auki tuota vapaatusta, jos ei muuta. Jos meinaa niin vähän yrittää ruveta väsyttää. No, jatkamme matkaa. No niin, sitten sunnuntai aamu ja lähdetään viemään tuo kärry ja auto kotiin talliin. Ei vihtinyt yöllä lähtiä. Puolen aikaa oltiin vasta Kalajoella, niin vihtinyt lähtiä kotiin viemään. Ui. Tämä on vähän hieman äänekäs tämä kapistus, niin ajattelin, että pysyy tuo naapurivälit parempana, kun ei lähde niin tällä yrittäänkään kotiin. Lähti vain tulille. Jees, tänne tiputtaa auto pois. Nyt saa käännettyä jo kotipihaansakin tämä, tai no kääntöpaikalla kautta kotipihaansa. Vähän piti vielä vekslata, kun ei jaksa käydä kahtoa, että törmääkö tuo vähän haastua räystää reunas vielä. Mutta tuonnepa se saa kärryjä ja sitten talvehtuu. No joo,
talvehtii. Joo, ei muuta kuin auto talliin ja lähdetään palauttaa veturi. Tuli vähän testattua nyt, että saa sen auton tuolta aivan näppärästi yksikin alas. Ei paha homma ollenkaan. Sitten vaan autonosturille. Kärryn peruutus vielä tuohon. Oho, täällähän on joku laittanut ovet lukkoon. Kapske helvi. Niin, auto tosiaan tuohon. Auto tosiaan tuohon. Ei auto. Kärry kääntöpaikalle. Ovi auki. Sesam open. Tuot pitää kyllä nyt hommata tuo. Ensi kauelle tuo oikea Hans, tuo niskatukisysteemi, mikä tuo nyt ikinä onkaan, niin ei oo hyvä, ei sovi mulle. Mulla painuu tuohon olkapäähän, niin nyt kyllä tässä semmonen tämmönen musta viiva, vaikka mä kokeen niitä pehmusteita nyt säätää. Se ilmeisesti tuossa kun menee nopeaa käsijarrulla, niin mä luulen, että se jotenkin painaa tuohon. Pitäis olla varmaan käsijarru lähempänä. No ei se voi olla enää yhtään lähempänä, kun mulla on penkki nyt aivan pirun lähellä. Ja sen semmoitteesta, niin se on vähän sitä ei oikein pysty kyllä enää säätämään. Se on nyt mä haluaisin, että se on vaan himppu korkeammalla ja napsun kauempana, mutta sitten ei yllä enää jalat pedaaleilla jalat on nyt hyvin. Lähtihän se auki. Joo, kokeillaanpa sihtailla se tuohon nöstyyrille tuo auto. Renkaista häipy tallista, niin tilaakin huomattavasti enemmän. Jääkö enää kun tuo yksi pinkka tuohon ja tuolla hyllyssä jonkun verran renkaita ja tuolla päällä. Pitää vielä tuo eturengas vaihtaa nyt tonne toiselle puolelle. Eturengas vielä toiselle puolelle, niin. Kun nyt siellä on toiselle, vaihdettiin sinne kuskin puolelle uusi ylikankailla ja vaihdetaan nyt vielä tuonne toiselle. Jääkö varalle tuo yksi puolipintainen, niin sehän meneekin sitten ensi kaudella puoleen väliin asti nuo renkaat. Niin, no joo, varmaan suurin piirtein. Jees. Noin vaan, jos auto kotona ja lähdetään palauttaa vielä veturi. Veturi pois. Kalajoen säiliövarusteille. Ei muuta kuin isot kiitokset kaikille yhteistyökumppaneille ja tiimille ja kaikille, ketkä tässä on ollut mukana tukemassa. Ja lähdetään parin viikon päästä vielä ajelee Ahveniston finaalia. Katsotaan, saataisiko sieltä vielä noustua pari pykälää sijoituksia ylöspäin, niin oltais kauden päätteeksi top 10. Sehän oli vähän niinku tavoite tälle kaudelle ja se näyttäisi nyt ainakin vielä aivan mahdolliselle. Ei tarvitse montaa pistettä niin kerätä. Voi olla, että riittäisi jopa, että pääsisi taas top 16, mutta taso on kova. Siitä ei pääse minnekään, sinne ei noin vaan pääse. Yritetään nyt vähän ajella simulaattoria vielä ja oikealla autolla ei kerkiä reenaamaan eikä kyllä oikein renkaitakaan, että meillä lähtee kaikki loput pyörät lähtee nyt Ahvenistolle mukaan ja katsotaan sitten kauan päätteeksi, jääkö vielä renkaita, että saataisiko vielä syksyn päälle ajettua vähän reeniä, että ei nyt ainakaan uusia renkaita pysty kyllä hommaamaan enää. Mutta seuraava video on sitten Ahveniston finaali. Ei muuta kuin otellaan sitten seuraavalla videolla.